Hei kaikille, Heidi Liisa täällä. Tällä videolla tehdään jotain vähän tavallisuudesta poikkeavaa, nimittäin käydään ottamassa tatuointeja. Mä olen tänään torstaina 20. helmikuuta menossa ottamaan mun 2 ensimmäistä tatuointia erääseen paikalliseen tatuointistudioon täällä Joensuussa. Ja mä otan teidät mukaan sinne ja pääsette myös seuraamaan paranemisprosessia, eli mitä näille tatuoinneille sitten oikein tapahtuu kuukauden kuluessa. Tarkoituksena olisi siis ottaa molempiin kyynärvarsiin vähän kyynärtaipeiden alapuolelle pienet tekstimuotoiset tatuoinnit mustalla. Tatuointien ottaminen on ollut mulla mielessä jo 10 vuotta, mutta vasta viime vuoden syksyllä mä sain aikaiseksi vihdoin etsiä hyväksi katsomani tatuoijan täältä Joensuusta ja ottaa hänen yhteyttä ja varata ajan. Tän ajan mä sain varattua muutaman kuukauden päähän, eli kun lokakuussa otin tatuojan yhteyttä, niin helmikuussa löytyi ensimmäinen sopiva vapaa-aika. Aloitellaan. Sanot vaan, jos uudit tähän tiedä. Joo. Kävin ottamassa tatuoinnin Sanna Tasma-nimisellä tatuoijalla Tattoo Tasma-nimisessä liikkeessä Joensuun keskustassa. Kokemus oli ensimmäiseksi tatuointikerraksi varsin miellyttävä. Ei nyt sillä, että se itse tatuoinnin ottaminen olisi tuntunut hirveän miellyttävältä, mutta homma hoitui varsin nopeasti, alle tunnissa. Hinta ei tullut hirveästi ja tatuoija oli hyvin asiantunteva ja ystävällinen. Tatuoinnin ottaminen ei ollut ollenkaan niin kivuliasta kuin mitä voisi ehkä ajatella. Se tuntui enemmän semmoiselta rapsuttelulta. Joissain kohdin tietysti sattui hieman enemmän, mutta selvisin hyvin irvistelemättä tai itkeskelemättä. Sanoisin siis tämän ensimmäisen kokemukseni perusteella, että ei kannata luopua tatuoinnin ottamishaaveista, vaikka pelkäisikin hieman kipua, sillä kokemus on kohtuullisen siedettävä. Tatuoinnin ottamisessa jälkihoito on erittäin tärkeää. Vaikka kuva olisi tehty kuinka asiantuntevasti ja huolellisesti, niin jos hoidon laiminlyö, niin kuva saattaa silti mennä pilalle. Ensimmäisten päivien ja viikkojen aikana täytyykin olla tarkka siinä, miten tatuoitua ihoa käsittelee. En aio antaa teille mitään sen tarkempia ohjeita tatuointien hoitamiseen, vaan suosittelen teitä kysymään aina omalta tatuoijaltanne, minkälaisia hoito-ohjeita hän suosittelee. Ihan yleisiä perusperiaatteita, mitä varmasti jokaisessa tatuointiliikkeessä kerrotaan, on kuitenkin se, että tatuointia ei saa raapia, eikä koskea likaisin käsin silloin, kun se parantuu, siihen ei saa hikoilla, eikä mennä muitakaan bakteereja. Tatuointi on myös pidettävä puhtaana ja rasvattuna jatkuvasti varsinkin ensimmäisten päivien ajan. Ja aina sen jälkeen, kun ihoa on tatuoitu, se tulee suojata erittäin hyvin auringolta. Totta kai iho pitää aina suojata auringolta, kun menee ulos, koska UV-säteily oikeasti on vakava asia. Älkää hankkiko itsellänne ihosyöpää, mutta erityisesti kun on tatuointeja, niin rasvat ja suihkeet ja muut aurinkosuojat käyttöön. Ensimmäisten 3 päivän aikana tatuoinnin ottamisen jälkeen en kokenut juurikaan kuumutusta tai kutinaa, vaan iho oli varsin rauhallinen niin sanotusti. Halusin silti olla erittäin varovainen, joten en oikeastaan koskenut tatuointeihin muuten kuin niitä pestessäni ja rasvatessani. Tässä on nämä mun tatuoinnit tasan 2 viikkoa sen jälkeen kun otin ne. Kuten ehkä voitte nähdä, niin ovat oikein hyvässä kunnossa. Ja iho on myös ollut oikein hyvässä kunnossa. Ei ole ollut oikeastaan koko tämän paranemisen aikana ollenkaan mitään kuumotusta tai sen suurempia kutinoitakaan. Ja se punnotus, mikä näiden kirjainten ympärillä oli ensimmäisen päivän, niin sekin siitä lähti tosi nopeasti. Näistä irtos suurin piirtein viikko sitten muutaman päivän ajan vähän semmoista tummaa rupea tai muuta ihokudosta, mikä on siis käsittääkseni aivan normaalia tässä parantelun aikana. Mutta sekin on loppunut. Ja nämä on oikeastaan ollut tässä kunnossa nyt viimeiset muutaman päivän.
Alkuvaiheessa tosiaan mä parantelin näitä aika huolellisesti, en koskenut oikeastaan muuten kuin pestessä ja rasvatessa. Nyt mä oon ruvennut kohtelemaan näitä vähän normaalimmin, niin uskaltaa jo vähän koskea ja en ole ihan koko ajan näitä puhdistamassa ja rasvaamassa. Ja nää ei ole siitä normaalista kohtelusta sen kummemmin ärtyneet tai mitään muutenkaan kapinoineet vastaan, joten uskoisin, että nämä alkaa olla jo aika hyvin parantuneet. Tässä 2 viikon kohdallahan mä saisin jo käydä taas uimassa ja saunassa, mikä on siis tässä parantelun alkuvaiheessa kiellettyä, koska kloorivesi ja yleiset saunat nyt ei välttämättä ole mitään kaikkein hygienisimpiä ympäristöjä. Mutta tästä lähtien saan siis käydä taas uimassa. Ja olen edelleenkin erittäin tyytyväinen, että nämä otin. Nämä näyttää tosi hyvältä. Tatuoija teki tosi hyvää jälkeä. Nämä kirjaimet on tietysti aina pikkasen vähän eri paksuisia ja ei kaikki ole aivan sillä 100% tarkasti suorassa, mutta se nyt ei ole mitenkään oletettavaakaan, että kun tatuointia käsin tehdään, niin kaikki menisi aivan täysin putkeen. Ja siis ei tosiaankaan ole mikään ongelma mulle. Nämä on tosi kivat ja tosi sirot ja nätit mun mielestä ja oon oikein tyytyväinen ollut. Nämä on tietysti semmoisessa paikassa, että kun nämä näkee joka päivä, niin joillakin ihmisillä varmasti se vaikuttaa siihen, että kuinka nopeasti kyllästyy tatuointeihinsa. Jos olisi tuolla selkäpuolella tatuoinnit, niin niitähän ei tosiaan näkisi juuri ollenkaan, ellei sitten peilin kautta. Mutta ei mua ole ollenkaan kaduttanut tai kyllästyttänyt vielä näiden ottaminen, vaikka mä niitä joka päivä tässä kattelenkin aika paljon. Mutta tähän asti siis kaikki aivan erinomaisesti. Palaan asiaan vielä 3 viikon kohdalla ja myöskin 4 viikon kohdalla, joskaan en usko, että nämä tästä valtavasti enää ainakaan ulkonäöllisesti muuttuu, nämä tatuoinnit. Mutta on hyvä pitää kuitenkin logia vähän siitä, että miten tämä parantelu onnistuu. Varsinkin nyt kun tämä on mun aivan ensimmäinen tatuointikokemus, niin mä haluan dokumentoida tämän koko saagan. Ja toivottavasti tämä myöskin auttaa vähän teitä siellä, jos on ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneita tatuoinneista tai miettivät, että miten niitä oikein parannellaan ja miten se menee. Totta kai se riippuu vähän jokaisen ihmisen omasta ihosta, että miten se ärtyy. Ärtymisestä puheen ollen mun mielestä oli hauskaa, että tosiaan nämä tatuoidut kirjaimet vähän punotti silloin ensimmäisen päivän ajan, mutta punotus laski aika nopeasti. Sen sijaan tästä alueelta, mistä tatuoija joutui vähän sheivaamaan näitä ihokarvoja pois ennen tatuoinnin tekemistä, niin tämä alue sen sijaan oli huomattavasti ärtyneempi pidempään. Eli mun iho on ilmeisesti vähän sitä mieltä, että tatuointien ottaminen on ok, mutta sheivaaminen ei ole missään nimessä ok. Ja olen täysin samaa mieltä. Mutta tällaista tähän 2 viikon kohtaan. Hei kaikille vielä viimeisen kerran tämän videon osalta. Nyt on kulunut 4 viikkoa siitä, kun kävin ottamassa nämä tatuoinnit ja nämä on nyt kokonaan parantuneet. Ei ole tapahtunut mitään ihmeellistä tämän ihon tai tatuointien kunnossa. Mä oon jonkun aikaa sitten lopettanut sellaisen paksumman tatuointien rasvaamiseen tarkoitetun rasvan käyttämisen. Käytän ihan normaalia kosteusvoidetta näihin nykyään. Ja iho on voinut oikein hyvin ja olen edelleenkin erittäin tyytyväinen tähän koko prosessiin. Sanoisin, että mulla ei ollut mitään ongelmia tatuointien ottamisen tai niiden parantelemisen kanssa. Voinkin siis omasta puolestani suositella teille, että jos olette harkinneet tatuoinnin ottamista, niin toteuttakaa ihmeessä. Etsikää joku sellainen tatuoija, jonka tyylistä te tykkäätte ja ottakaa yhteyttä. Sanoisin, että ei kannata pelätä kipua, ei kannata pelätä myöskään sitä, että tapahtuisi parannusprosessin aikana mitään ihmeellisyyksiä tai ikäviä asioita ihon suhteen, kunhan vaan muistaa noudattaa niitä ohjeita, mitä tatuoijalta saa. Muistaa pitää huolta näiden tatuoitujen ihokohtien hygieniasta ja kosteutuksesta ynnä muusta vastaavasta, niin loppujen lopuksi menee aika hyvin. Ehkä ainoat miinukset tässä tatuointien ottamis- ja paranteluprosessissa on tosiaan se, että silloin kun näitä tatuointeja parantelee, niin se vähän rajoittaa. Ei tosiaan voi käydä saunomassa tai uimassa, täytyy olla varovainen, ettei näihin mene hikeä tai likaa, mutta nämä on aika pieniä asioita loppujen lopuksi, joten kyllä se siitä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin jätä ihmeessä peukku ja kerro, jos haluat tulevaisuudessa nähdä, kun mä otan lisää tatuointeja, joskus, ehkä ensi vuonna. Katsotaan. Kerro myöskin kommenteissa, onko sulla tatuointeja tai oletko harkinnut tatuoinnin ottamista. Ja jos sulla on jotain hauskoja tarinoita sun omista tatuoinneista tai millaista niiden ottaminen oli, niin kerro toki. Tämän kanavan saa myös tilata. Mä julkaisin videoita tavallisimmin joka toisena maanantaina. Välillä saattaa tulla jotain ekstraa, en lupaa mitään, mutta ainakin joka toisena maanantaina tulee aina video. Joten me nähdään taas 2 viikon kuluttua ensi kertaan.